Tervehdys! Tänään ollaan Kustin ja tiimin kanssa kuvaamassa upeaa omakotitaloa täällä Vantaan Ylästössä. Ylästön juuret ulottuvat lähes 600 vuoden taakse, jolloin täällä Övitsbölen kylässä oli vain 5 savua. Nyt tämä mukavan vehreä, pientalovaltainen, sympaattinen asuinalue kutsuu perheitä asumaan kauempaakin. Mutta eipäs höpötellä tämän enempää. Käydään katsomassa koti ja tehdään kierros itse talossa, jonka 230 neliötä ja vaikuttava, kivalla tavalla hieman rouhea muotokieli puhukoon puolestaan. Mikäli kiinnostuit, tässä alhaalla näet numeromme Kusti ja veli. Ota reippaasti yhteyttä, sovitaan yksityisnäyttö. Tervetuloa Ylästöön.